Terve, terve. Tuossa pyysin, että minkälaisia pelejä voisi testata 500 spinniä, ja katso, mitä ne palautteli. Niin joku kirjoitti tuon Bricksnake 2000, niin aika halapa apupetin kanssa, niin testataan tämän. Tässä nyt ei suoranaisesti saa 500 kierrosta, mutta pannaan 1000 ja pysäytettä 500 kohdalla. Siitä se lähtee. Tämä nyt kestää vähän aikaa, mutta siikattaa. Ei sitä tiedä, jos joku maksvinni tulee. 500 kierrosta maksaa 200 euroa. Eli 300 startti oli ja huonommilla, jos ei anna yhtä euroa takaisin, niin 100 jääpi tuohon. Mutta toivon, että jotakin kyllä osuu. Tarkkaillaanpas tätä nyt vähän aikaa. Luulisi ainakin joku ponaari tuleva. Tämä nyt ei kaiken vaikein peli yleensä ole. On tässä se pikku chance, että tulee se Max Winni tuohon. Muista miten, pitikö se eka rivissä olla joku merkki ja viimeisessä rivissä. Ne kun sattuu kohokka, niin Max Winni. Tämä on vähän hittaampi kuin esimerkiksi Vanteti, niin voisin epäillä, että joku 25 minuuttia ehkä. Hirveästi tässä kommentoimista tietysti on, mutta en tiedä, voiko tästä base gameillä voittaa. Tai varmaan voi, mutta mikä siihen pitää tulla. Onko tässä nutkea tässä pelissä? En ole tutustunut niin tarkkaan. Mut no limitit on aina no limitti ja kyllähän tässä on järkyttävä se. Tai en tiedä onko tässä pelissä niin hirveä iso Max Winni, mutta onhan näissä niinku tuhansia X ja kymmeniä tuhansia, mitä näissä aina on. Tombstone ripissä on jopa 300 000 Max Winni. Sunk Ventinissä 150 000. Mentalissa 66 000. Kyllä näistä löytyy. Fire in the Hallissakin taisi olla 60 000. Ja 20 000, 30 000 monessa. Kohta 70 kiekkaa mennyt, salto on mennyt alaspäin 26 euroa. Yllättävän vähän palauttaa no limitti kyllä. Mutta tietysti otanta on vielä pieni, mutta kyllä 500 kierrosta jo näyttää. Mihin suuntaan se lähtee. Toinen olisi voinut olla se Skate or Die-peli. Voi mennä tehdä joskus siitäkin. Jos tää palauttaa niin hyvin, että jääpi 200 tuohon saltoon, niin voin tehdä vielä toisen videon ja julkaista sitten toisen kerran. Minun vie pitää vähän enemmän, kun siinä on 2 senttiä tuo apupanos, mutta ei se nyt viillä salakierroksella 2 senttiä, niin on niin hirveä. Tuo win-merkki kun tullut, tuo kultakolikko tuohon ensimmäisessä rivi ja viimeisessä rivi, ja pitikö ne olla vielä linjassa? Se voi tulla myös base gameillä, se äsken näkyy tuossa tuo raha. No nyt tuli eka ponaria, niin 895 kierrosta jäi, jos ei tuota säilytä tuota. Elikkä 105 kierrosta meni eka ponare. Ah,
tää on vaan yleensä niin helekkari huono tää, mutta... Voisin tääkin joskus yllättää. Mitä ne nuo X-et tekee? Mulla ei ole käsitystäkään tässä. 31x, näitä 38. No 50. Tulee toinen slayeri kyllähän. Tuosta ei tuskin selempi kyllä. Joo. Mutta parikymppiä siitä. Ja kierrokset säilyy, ne jatkuu. Hyvä. Ja 5 saassa stopattaa, silloin on se 500 kiekko. Ei päässyt edes niin sanotusti lähtötilanteessa. Valitettavan usein nämä Haksavin kolmeskättärin ponarit, niin nämä on heikkoja, jos verrattaa johonkin Haksavin kolmeskättärin tai johonkin, no muissa peleissä tietysti ei ole kuin se kolme, että se on se ponari tai ei, että nehän makselleet tai ei, mutta kyllä Haksavin kolmeskättärin ponaritkin monessa pelissä on ihan ok, että no oli mitessä vähän päinvastoin. Nämä on hirveän kalliita ostaa superina, mutta jos sen pelaamalla saa, niin sitten voi olla niin kuin hyvä. Mutta toinen ponari tuli, ei mennyt kuin 30 kierrosta, kun loikin tämä 3 kierrosta meni. Äsken oli 50 vähän päälle X, en nyt muista ihan tarkkaan montako, mutta... Entä kerran mitään? Voiko tää olla 6x? Voiko olla niin huono? Varmaan voi. Voi käsitystä, mitä nuo x-et tekee tuolla reunassa. Keltainen on se, minkä saapii, mutta mitä tuu tekee tuu toisella puolella oleva x? Joku hyöty on. Vai kertooko se noitten kolikoitten sitten arvo isommaksi? Onko siinä semmonen? Tääkin oli semmonen liki parikymppi. Onko tuo semmonen vakiosumma tuo parikymppi? Elikkä noin 50x. No voiko olla huonompi? Mutta voiko se olla parempi? Totta kai se pitäisi voida. No, kuitenkin 150 kiekkaa nyt mennyt, eli 60€ eestä. Ja salto on laskenut 20, niin 40 on palauttanut. Vitsi, kun saisin sen Max Winnin tuosta, niin olisi kova. Eikä sitä varmaan muulla tavalla voisi... No varmaan tuosta ponaristakin sen voi saada totta kai, mutta... Kyllä se varmaan niinku todennäköisempää on niillä keltaisilla kolikoilla. Noilla porakonnoilla se tuskin tuli. Siellä oli myös toinen ehdotus, oli Book of Power. Book of Power, 500 spinni. Miksikäs ei? Onhan sitä kokkeilla relaksillekin. No, kolmas ponari. Kahden saan 80... Ei kun saan 84 kierroksen sisään.
tästä kun näkisi jonkun isomman kuin tuon 50X. Tähän voisi niin sanotusti parantua tämä ponari, upgradeata, ja saisi sen toisen tuota madon tuolla. On se joskus tullut jossain kimpassa meillä. Ei, nyt oli heikko. Uhuh, kyllä se näkyy, voi olla tosi huonokin. Tosi heikkokin voi olla. No, en usko, että tuo viimeinen ponari välttämättä oli. Sataa kiekkoa takana. Kolmesataa vielä. No nyt. Paljonkohan siihen jäi? En ole ihan varma paljon jäi. Kyllä se 250 kekkaa ainakin jäi. No, pyöritettä ainakin tuo 250 sen verran siihen jäi. Minä sanoin äsken, että 300, 300 to go, sitten vähän aikaa pyöritin, niin se varmaan joku 250 jäi. En pysty tälle tallentassa, en pysty käymään kahtomassa, että paljonko se oli, niin saisi tarkan luvun. Musta nyt kahto tarkemmin, mutta kun enpä taas arvannut, että taas joku virhe tulee tuohon. Kun yleensä tunne. Tuossa oli muuten tuo kultakolikko näkyy tuossa tuo viimeisellä rivillä. Mä lautan, kun se saisi tuohon ensimmäisessä. Ja sitten yrittäisi. Ei mennyt feng shui tuohon. Oli hyvällä alulla, kuitenkin ponarien määrä oli 3. En tiedä vaikuttaako tuommoinen pelin resetointi siihen mitenkään. Ei sen pitäisi vaikuttaa. Nyt! Ui jumalauta, oli jännä. Nyt se oli se tiisi. Maxwin tiisi oli siinä. Huhhuh. Se olisi tällä 40 sentillä kuitenkin antanut ihan jotakin. Ihan tonneja. Olipa jännä. Kiitoksia pelille, että antoi edes jännityksen. Tuotahan se. Kyllä se tuo joskus osuu varmasti. Ei tuo kyllä yleinen oo tuo tiisi. En usko, että tulee enää toista kertaa näiden kierroksien aikana. Että 10 kertaa joutuu tämmösen 500 kirstaa vettä ja kerran näätty.
taida välttämättä 200 euroa jäädä tuohon. Että saisi uudet 500, että joutuisi 20 sentillä vetämään Ugo Poweri. Kuitenkin vähän heikkona no limitit palauttelu. Basecamit tästä puuttuu, näkyy ihan täysin. Nyt oli taas tuolla lopussa oli tuo. Nyt tuli kissoja. Olikohan paras basecamp, 360. Ei sekään ole edes 10x, 9. Ei tässä varmaan nutkee oo, en oo kertaakaan nähnyt. Eikä mitään X-Way-splittiä, eikä... No eiku on tuossa X-Way-si on. Tuollainen kerron tullut. Näillä pari juroa siitä. Neljäkymppiä vielä menneet tuosta. Eli 260, 170 jääpä nyt minimissä. Tarkoittaa sitä, että jos ei muuta anna, niin 130 vei ja 70 pallautti. Aika heikko palautus vielä siellä. No sekin olisi sitä 30% luotkaa ihan samaa, mitä Vantetikin tekee vielä siellä kiekolla. On kyllä samassa linjassa sinänsä. Vielä voisi jotakin tulla, on tuossa 100 kierrosta. Todennäköisempi se bonari kyllä tästä on kuin Vantetista. Nää on vaan heikompia kyllä. On heikkoja voittoja, siis 360 on paras voitto, mutta tulipahan neljäs bonari vielä. Nyt saisi luvan ruveta olemaan vähän kovempi kyllä kuin... Äsken oli joku muutama euro ja 50 vähän X päälle ollut paras. Upgrade ei haittaisi. Nyt se tulos slayeri, niin joo. 4X tämän. Nyt on se muna siinä. Ei se sitä otti. Hyvä, jes, upgrade. Eiks tää oo upgrade? En kyllä enää ole varma. Eikö siihen toinen tuli? Tuli. Nyt kahdella. Nyt kerrä perhana. Elkkää menkö tuo slayeri. Ei, kun se piti väkisin sinne mennä. Lekkari. Antaa parempi kuin se äskeinen bonus. Ai. Ei. Se pyörii tuossa. Sillä kun isompia noita, niin ei sanota ykkösiä ja nelosia. Miten näillä voi voittaa? Miten noilla voi voittaa? En minä en ymmärrä. Mutta 1-4x, niin miten niillä saa niinku max win? Ei mitenkään. Mä en tuo jaksa pyörii tuossa ruudussa, että se ei osu tuo slayeriin. Voi.
Tietysti vaikka minä pyörittäisin Book of Power rikki 40 sentillä 500 kierrosta ja alle 200 osalta, niin kyllähän se pallauttaa tietysti jotakin. Luultavasti riittäisi ne kierrokset. Ja onhan se chance, että sitä osuu jotakin. Oho, onko tää nyt viides bonus? Taittaa olla. No on niin pieniä nuo kolikot tuossa. En käsitä, miten tästä nyt saa tuhataakse. On tuolla 15x1 kappale. Nyt ei oo nonsena. Joo, ja heti saatana tuon. Jotenkin on niinku, kun ponaarin viihdearvo on niinku aika lähellä nolla. Tuo ei yllätä millään lailla, tuo aina samanlainen. Kiekkaa, eli 20 euroa vielä. No taittaa se just se 200 jäähä tuohon. Elikkä viiellä sällä kiekolla meni 200 euroa eestä kierroksia. Voi olla, että vähän vähemmän meni, koska me en muista paljon, tai kun se katkesi, että paljon siinä oli. Ja tuota, pallautti puolet. Elikkä 50%. Suurin piirtein. Pelätysäisesti 30 kierrosta olisi aikaa, mutta kyllä se varmaan tässä oli. Se varmaan siinä oli. Minäpä teen toisen videon. Vaikkapa sitä Book of Powerista. Ei tää nyt hirmu pitkä video tullut, 23 minuuttia on nyt. Book of Power voi olla jopa nopeampi. Siinä on turbot. Vähän on paremmat. Jep, ei ollut Bricksnakeista, mutta kerran nähtiin Maxi Tiisi ja... No vielä superi loppuun. Vielä superi loppuun. Onko tää kuudes bonus? Tilanne voi muuttua. Tilanne ellä. En kyllä jaksa innostua. En siis, mulla ei ole minkäännäköistä luottoa tähän peliin. Tuo X2, tuo pitäis tahan nuo X5 ja nuo, niin tota... Sillä voi nousta sitten äkkiä tuon kerran. No toivottavasti, ei molemmat kuole tuohon Slayeriin. X4 olisi kuitenkin tuossa. Nyt se kertoo nuo kolikotte arvot luuta, niin se tekee. Hyi, toinen meni sinne. Niin meni toinenkin. Superitkin on tämmösiä. Voi. No, luulen, että tätä peliä ei tarvi enempää testailla kyllä. Tätä näytti suurin piirtein kyntensä. Semmonen. Puolet. Mulla ehkä jäi vähän vähemmän niitä kuin 500, kun se katkesi, mutta... 50% pallautus tällä kertaa. Mutta... Tämä, en tiedä milloin tämä julkaistaan tämä video, mutta tämän jälkeen tulee sitten Book of Power seuraavana. Semmoinen. Kiitoksia videon katsomisesta ja laittakaa seuraamisnappa pohjaan, ei se maksa mitään. Ja livejä tulee paljon ja kasinoput-kimppoja, että tervetuloa seuraille. Se on tämän videon osalta. Moro.